Ja ystävyys on hyviä tekoja. Niitä tekee nyt Risto ja Rauha räppääjä. Missä sinä näin kauan viivyit? No kun se roskalaatikon kansi oli jäätynyt kiinni. Risto, tämän kaupungin vanhukset ovat vaarassa jäätyä. Meidän täytyy tehdä jotakin. Ihan hyvät lastenvaunut. Annetaan jollekin tarvitsevalle. Pois sieltä penkomasta ihmisten roskalaatikoita! Katso, Risto, miten vanhoja. Ovat varmaan kiitollisia, kun näin heitä autamme. Köyhiä hakevat ruokaa. Joutuvat penkomaan ihmisten roskalaatikoita. Pitäisikö heille antaa jotakin? Näyttävät palenevilta. Pyydetään heidät sisään. Tulkaa lämmittelemään. Onpa ystävällistä. Mennään, Risto. Sinulla taisi olla kova nälkä. Voisinko kysyä teiltä jotakin? Käyttekö usein roskalaatikolla? Päivittäin täytyy käydä. Yleensä Risto käy. Eikö se ole kovin raskasta pienelle pojalle? Risto on vahva poika. Kauanko hän on joutunut tekemään sitä? Jo monta vuotta. Se käy häneltä niin kätevästi. Roskalaatikoiden kannet olivat tänään aivan jäässä. Meillä oli iso urakka, kun kävimme kaikki laatikot läpi. Tehdä jotain heidän hyväkseen? Olivatpa mukavia ihmisiä. Vanhukset ovat pienestä kiitollisia. Niin.